Morjesta, mun nimi on Markus ja tänään ollaan taas vaihteeksi pyöräretkellä. Tulin tuosta Äkäslompolon kylältä ja nyt ollaan Ihmisen ringin kohdalla, eli tässä Y1 parkkipaikalla, eli Ylläksen Äkäslompolon puolisten rinteiden alapuolella. Ja tästä olisi nyt tarkoitus lähteä tonne ensin tuohon Varkaankurun kodan ohitte, siitä mennä ja sitten sen jälkeen Kellostapulin rinnettä ylös ja sitten mennä tonne katsomaan tuolta Ylläksen keskisen laen taakse, että osuuko aurinko vielä kuinka tuonne tuntureihin vai ollaanko tässä myöhässä. Tässähän kävi niin ohraisesti, että eilen kun kävin pyöräilemässä, niin unohdin sitten akut ladata ja sen verran tätä mäkeä, että ei viittinyt lähteä ihan omiin voimiin, kun voit kulkea myöskin sähköllä. Et saattaa olla, että jää kuvat saamatta, mutta keli on hieno pyöräilyyn ja katsotaan sitten, että mitä kaikkia muuta seuraa. Ihmettelin, että mitä mulla on taskuissa, mutta mulla on puhelimet taskuissa. Joo. Tämähän on taas tämmönen reitti, missä talvella kulkee latu, mutta täältä menee sitten lumikenkäreitti myöskin sitten talvisaikaan. Ja nyt en ole ihan varma tuossa talvipyöräilyreitistä, että meneekö täällä sellainenkin. En kyllä mene nyt vannomaan. Mutta tälleen kesäisin pääsee sekä pyörällä että jalan. Hiihtääkin saa, mutta se toki on sitten varmaan vähän haasteellisempaa. Tässä kohtaa suosittelen valitsemaan tämän pyöräreitiksi merkityn, että tämä on huomattavasti paljon mukavampi polku kuin toi toinen tossa. En voi ajaa. Toinen on melko juurakkoinen, että tietysti semmoista voi sittenkin tietysti mennä, ei se kukaan estä. Nyt yritetään löytää semmoista helppoa reittiä, minkä kuka tahansa meikäläisenkin taidoilla pystyy kulkemaan, että ei tarvitse olla mikään super huippu-urheilija, että nämä meikäläisen ajamat kiekurat pystyy ajamaan, että ihan normi-ihminen selviää. Puissa on tuollaisia punaisia kolmioita, niin niitä kun seurailee, niin tietää pysyvänsä polulla. Tosin jos eksyy tämmöiseltä polulta, niin saattaa olla kyllä ongelmaa noiden merkintöjenkin kanssa. Ai niin, ottaa kuvaa. Just jäi toi taakse tuo Varkaankurun kota. Eli siitä jatketaan sitten tänne ylöspäin mäkeä. No niin, nyt aletaan olla täällä Tunturikoivikossa, eli puuraja menee ihan tuossa hetken päässä. Tuolla mun taakse jää Kellostapuli ja sitten tuonne toiselle puolelle sitten jää niin Ylläksen keskinen laki. Tuo varsinainen päähuippu Ylläksen, missä on nuo laskettelukeskukset, niin se on jää tuonne taakse jo. Ja näyttää siltä, että vähän alkaa olla ruskan tynkää. Puissa ei vielä toki, mutta siis mustikka on alkanut vaihtaa väriä jo punertavaksi, että ihan kivan näköistä. Tää on niinku ehdottomasti näitä minusta parhaita aikoja tulla tänne, kun ei ole kauhean paljon väkeä. Eli jos haluatte pyöräillä rauhassa, niin tulkaa just ennen ruskaa. Niin, nyt tullaan Kellostapulin kuruun, eli tässä jää toiselle puolelle, eli tuonne oikealle. Tuonne jää keskinen laki. Toiselle puolelle jää Kellostapuli. Toi kuruhan on semmonen, että
talvisaikaan, niin siinä on aika usein lumivyöryjä. Eli se on kyllä sitten aina silloin kun on vaara, niin sitten laitettu kiinni kulkemiselta. Tässä monesti näkee sitten vielä, saattaa heinäkuullakin olla lunta, että nyt ei ole enää, tai tässä polulla on lunta, olen vaan tuossa tunturin rinteessä tuossa notkelmissa. Lähdetään sitten mäkeä alas. Tän kovin rinta. No niin, tänne on tehty tämmönen kiva polku. Käytän tämmöstä terävää kiveä paikkapaikoin, että hillitsee toki vauhdin hurmaa ja eikä tietysti tee mieli myöskään vetää turpia tonne kivikkoon. Aika jees tälleen niinku hitaasti köröttelyyn. Tää oli niinku kävelen muista. Kulkenut tätä ennen, niin kävelen on ollut kyllä paljon niinku tämmönen keposampi ja lepposampi. Kyllä tässä niinku, jos sanoin tuolla alkuvaiheessa, että menee vain sellaisia reittejä, missä jokainen pääsee, niin saattaa olla, että joku joutuu tässä kävelyttämään. On tää pikkasen hippasen kapea, että vähän silleen tarkasti saa ajella, ettei kaadu tonne kivikkoon. Mut ihan kivaa kyllä muuten, että tästä kivikot nyt sitten vähän varovaisemmin. Joo. Katsotaan, että päästäänkö tässä nyt mihinkään kuvauskohteisiin, koska on mennyt kyllä aika paljon kauemmin tässä matkassa kuin mitä olen näin lähtökohtaisesti suunnitellut, mutta no niin, nyt loppuu taas pahin kivikko. Kokeillaan taas ajaa hetken matkaa. Ja varmaan olisi tämmöisellä läskipyörä olisi täällä aika paljon parempi kuin tämmönen kapearattainen. No ei täänkään mikään kapearattainen ole, mutta vähän puolikapea. Mutta nyt ollaan kohta alas tästä. Risteykseen. Siellä olisi sitten suuntana, lähdetään tuonne Ylläsjärven suuntaan, katsotaan, ei mennä ehkä ihan Tuomikurun saakka. Vähän matkaa tuonne, katsotaan saadaanko sieltä kuvaa. Sitten me lähdetään tonne suuntaan Kesängin Keidas sen jälkeen, ettei tarvitse kurua taas polkea ylöspäin. No niin, nyt ollaan täällä Ylläksen keskisellä takana. Otetaan kuvaille tässä. Aika hyvin osuu näköjään. Mä jotenkin odotin, että laskin väärin auringon suuntaa. Tähän tulee ihan kivasti tuolta sinne saadaan kohta kuva otettu ja sitten kohta vielä vähän
ylöspäin. Ei taas kävi tälleen niinku... En tiedä milloin niinku onnistui tää kuvaushommat silleen putkeen, että... Nyt oli kaikki muu matkassa, mutta... Olin unohtanut ton... mikrofonin niin kun lähettimen ladasta, jotenka mikäänhän ei tallennu nyt sitten, että pitää menee taas kameroiden mikeistä vain sitten. Eipä maha mitään. Toivottavasti ei tuulen kohina ihan hirveästi häirittää. No niinhän siinä kiva kävi, että en juuri kun ihan pienen hetken ehdin kuvaamaan, kun aurinko meni tonne tunturin taakse ja täällä alkaa vetää varjoa. Mutta sanoisin, että tää voisi olla aika kova homma, jos tosi aikaisin aamulla tai sitten iltapäivässä silleen, että toi aurinko vielä tulee tuolta niinku osuu tänne. Mutta nyt alkaa mennä vähän silleen tässä tähän kelloon. Mulla ei nyt kelloa. Niin joka tapauksessa iltaa tämä alkaa olla. Niin alkaa mennä nyt sitten vähän varjoisaksi. Mä lähden ajelemaan nyt tonne Kesänkijärveä kohti täältä. Enkä jatka nyt Tuomikurulle. Tuomikuru on tähän aikaan päivästä melko lailla varjossa. Että se on sitten niin mieluummin aamupuolen hommia tai päiväkäyntijuttuja se. kun pitää risteyksen, missä on Kesängin keitalle pääsee ja sitten pääsee Äkäsluonpoloon. Käydään katsomassa Kesängin keitolla. Sehän on kiinni nyt tähän aikaan illasta, mutta nähdään minkälainen polku tänne menee. Ja sitten me lähdetään takaisin tätä samaa polkua pitkin Äkäsluonpoloon, koska tätä puolta menee mukavampi polku kuin toiselta puolelta. Sitten vähän matkaa on ihan jees polku tälläkin puolelta, mutta siinä on vaan sellainen ongelma, että se polku, mikä menee tuolta toiselta puolelta, niin päättyy aika pian ja muuttuu soratieksi ja se ei ole niin kiva ajettava sitten enää. Täällähän on ihan jees polku. Aika mukava. On. Nyt kiva, sä nosut. Ja sitten me tullaan näille tämmösille uusille pitkoksille. Mutta sitten pysytään vain pitkoksella. Eli ne puiset, millä oli, paitsi ne oli huonoja fillarilla, niin ne lahosi. Ja ne tuli ihan järjettömän kallis ylläpitää. Nämä tämmöiset metalliset, niin näiden pitäisi sitten kestää, ei nyt ihan forever, mutta kauan. Eli eivät mene aivan hetkessä pilalle. No niin. Nytten olemme Kesängin keitolla. Ja siinä lukee, että varo heikkoja jäitä. Heikothan ne on. Mennäänpäs tonne rantaan, mutta nyt
ihan kävellen. Katsotaan miltä siellä näyttää. Minkä tämmöisessä tässä näkyy hyvin, että millaisiksi nämä pitkospuut sitten menee, että kyllä noi metalliset on siinä mielessä aika paljon kiveä. Tästähän lähtee, jos haluaa oikein reippailla, niin Pirunkuru tuosta ylös tuosta ihan vierestä. Ja sitten löytyy Metsähallituksen tulistelupaikka tuosta kanssa. Eli jos on omat makkarat matkassa, niin sinne vaan. Ja jos ei ole omia makkaroita, niin sitten Kiskalta saapi tai ravintolasta niin evästä. Nyt mä lähden ajamaan takaisin päin tonne Äkäslompoloa kohti. Lähden tästä nyt takaisin samaa tietä kuin tulin, koska toi oikeanpuoleinen ranta, niin jos sitä menee, niin se on pikkasen semmonen, voisiko sanoa, että tylsä, koska se päätyy soratielle aika pian. Niin tässä päästään nyt sitten tuommoista reittiä pitkin niin kuin lähestulkoon kylille saakka, kun lähdetään tästä niin kuin ravintolasta katsoen niin kuin oikealle ajelemaan. Toi reitti tuolta alas tuolta Ylläksen keskisen lain takaa tänne Hesangin keitalle, niin oli kyllä mukava mäki. Aika hyvässä kunnossa, tai siis silleen kiva ajettava. Jos olisin tommosella fatbikella eikä olisi mitään laukkuja ja semmosia, niin olisi kyllä uskaltanut tulla aika paljon kovempaa. Nyt pitää vaimon pyörällä vähän niin kuin varoa, ettei sitä mene hajottamaan, eikä kaikki kamppeet mitä on kyydissä niin hajoaa. Mutta kyllä vain alan ymmärtää pikkuhiljaa tämän maastopyöräilyn. Maantiepyöräily ei ole vielä samalla tavalla valjennut, vaikka kävinkin sen Luosunlenkin kiertämässä. Tuossa on linkki. Mutta täällä maastossa, jos on riittävän tasasta ja niin kun, kunnon vehkeet, niin tämähän on ihan kivaa hommaa. Ja ehdottomasti kyllä on sillä kannalla, että sähköllä se tännekin. Ei vanha jaksa kyllä enää polkea tämmösiä mäkiä ilman sähköä. Noin nuoriso näytti tuolla ihan hyvin menevä. Mukava polku. Noniin. Ketjut tippui pois paikaltaan. Katsotaan. Noin. Ihmeen kevyeltä tuntuu. Tuntukin. On nyt vähän haasteelliset ketjut kyllä. Noniin. Siihen napsahti paikalle. Tuotaan kädet niin likaset, että katsotaan nyt, että saadaanko vähän niin tonne. No, pikkasen tuli törkyseksi, mutta ei se mitään. Mennään näillä. Ja niin. Joo. Tästä jos lähdettäisiin ylöspäin tonne, tuossa lähti polku, mutta ei mennä sinne, saa mennä pyörällä, vaan se on jalan kulkevia varten. Niin siitä menee, on Varkaankurua pitkin ylös, pääsee sitten sinne Varkaankurun laavulle, mikä ohitettiin tuolla aikaisemmin. Tää on aivan upea, jos yhtään on tälleen niin kuin luonto-orientoitunut, niin kannattaa käydä tämä luontopolku läpi. On tosi monennäköistä biotyyppiä siinä matkalla. Täytyy kyllä sanoa, että tämmöstä kun olisi niin kuin aina nämä kaikki pätkät. Kyllä vain olisi kiva ajella.
Katsotaan mitä meidän kyltit sanoo. Meidän kyltit sanoo, että Kukastunturin polkaisu tonne suuntaan. Sinne me ei kyllä nyt lähdetä. Lähdetään Näkäslompoloon. Sinne menee tämmönen tylsä hiekkatie. Ei siinä tullut sen parempi tältäkään puolen tämä. Joo, mennään. No, ei siinä mitään. Mennään väkeä ylös. Mepä taidetaan kyllä oikasta vähän tästä. Minä oon sitä mieltä, että minun koti on tuolla suunnassa. Nyt tultiin tähän Nilivaaran tielle ja tuossa kohta tulee eteen koirapuisto ja sen jälkeen sitten mäki vielä ylös ja käännytään oikealle Näkäslompolon kylälle päin. Jossain täälläkään olisi joku pyöräreitti mennyt, mutta me nyt mentiin soratietä pitkin. Sieltä saa fillaria vuokralle, että tää on siitä kiva paikka tämä Ylläs, että noita vuokrafillareita riittää aika hyvin. Joskus on ollut kyllä tuossa syyslomaviikolla semmoinen tilanne, että koko Ylläksen kaikki vuokrapyörät oli menossa ja se on aika paljon se. Sieltä löytyy kanssa pyörävuokraamo eli Sport Cornerista. Sitten oli tuolla Kellokkaan luontokeskuksen luona on myöskin yksi pyörävuokraamo ja sitten Ylläsjärven puolelta löytyy niitä kanssa. Sellainen oli Kellostapulin kurun ja Kesängen keitaan reissu. Jos tämmöiset kiinnostaa tämmöiset pyöräilyvideot ja muut luontosysteemit, niin klikkahan sieltä tilaa, niin näitähän tulee lisää. Käypä katsomassa tuolta, mulla on tuolla soittolistaa, missä on näitä luontossa liikkumisvideoita tältä Ylläkseltä.